Ihan niinku tätä autoa ei edes pilkattu jo tarpeeksi, mutta nyt pilkotaan lisää sitä. We have a hole in the roof. Oho, nyt tämä vasta litruonkin tämä katto. Vetelee ihan Kittiä vain. Joo, mutta tää on kittimiehen painajainen, sori Pasi. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa meillä, no ihan niin kuin tätä autoa ei edes pilkattu jo tarpeeksi, mutta nyt pilkotaan lisää sitä. Elikkä tehdään meille ilmanotto tälle syylärille. Alkuunsahan sitä mietittiin, että jos me tehdään täältä ilmaotot suoraan, mutta me ollaan köyhiä ja meidän pitää saada mainospaikat näköiselle ja Pavune, jos saa tehdä meille hienot grafiikat, niin me halutaan saada mahdollisimman tasaa. Eikö siis, miten se sanotaan? Että siinä ei ole ylimääräisiä reikiä. Saadaan teippiä tämä. Niin nämä tulee umpeen. No, sittenhän kun meillä on syyläri täällä akselin päällä, kerrotaan ne vielä siitäkin, että me haluttiin sen takia tänne akselin päälle, että meillä ei ole painopiste ollenkaan niin tuolla akselin toisella puolella, että saadaan se piettyä mahdollisimman keskellä tuo painopiste. Ja sitten se vaan tuli siihen. Siinä on hyvä paikka sille. Se olisi täällä takana ollut vähän hankalempi laittaa. Niin se nyt on siinä. Paperinpala liittyy jotenkin tähän. Paperinpala liittyy tähän. Elikkä tämähän on suoraan oikeastaan apinoitu Black Smoke Racing. Miksi tuo Black Smoke Racing? Niillä kuuluu siinä videolla semmoinen tietokone puhuu sen Black Smoke Racing. Niin se on vähän sama. Niin tässä oho. Älä tee luttua, ei saa muottia. Niin. Mihin mä voin mennä tänne? Aika hurja. Aika hurja. Tehdään tänne, sovitetaan tää oikeaan kohtaan, piirretään tänne merkit, sitten hakataan tämä katto tuonne alas, niin me saadaan ilmaotto täältä katosta. Se varmaan leikataan kumminkin ennen kuin se hakaat. No, siistimpi lopputulos tulee, jos se ensin leikataan. Mutta joo, tää tosiaan laitetaan tänne, tää on kuulemma ristimitassa, mä en oo tätä tehnyt, eli jos tää on vinos, niin sitten mun velipoikaa saa syyttää siitä. Laitetaan tämä tänne ja piirretään tuohon se kohta ja pilkotaan meidän autosta katto. Ja tämähän on tarkoitus jossain vaiheessa ainakin, niin tää katto sitten niin vaihtaa lasikuituseen, että otetaan muotti tästä, mutta katsotaan se, että milloin se keretään tehdä. Se nyt ruvetaan mittoon ja ruvetaan upottaa rälläkkään laikkaa tänne. We have a hole in the roof. Nyt tässä ei saa tehdä semmosia niin sanottuja äkkiliikkeitä ja painaa lonttua tuohon, mutta tämähän pitää nyt päättää seuraavana, että minkä kokoinen tuosta tehdään tuosta aukosta. Sanoppa Ville virtausasiantuntijana, että minkälainen se pitää olla. Mä painasin ihan alas sen. No eikö pistä pahvi tuonne kattoon, niin mä piirrän. Ei mun pitää mennä, mä otan tää pellin. Ai sä tällä viikolla. Kiitos. Näkemiin. Hei hei. Justi. Äiree tuli hakee. Kyllä se tuolta immee. Kyllä se ilma löytää. Se hakkee paikkaansa. Tulee hyvä. Ja tää on Jos ei se mistään muualta saa, niin sehän on mentävää tuossa. Niin, ja sitten katsoppa, kun täältä paikka saa kuvaat ja se on vaan laitettu tuolla alaspäin, niin meillä on katossa teippaus ja jutut, niin Roneko tulee perässä, niin se ei kuule huomaa ollenkaan, että tässä on mikään tämmönen pujotus. Ehkä. Rinttipiste saa teipattua sitten sellainen hyvissä. Tähän me joudutaan muuten tekemään tähän semmoiset pienet parilla hepillä niin rauanpalat, koska tämähän pitää kitata umpeen tästä sitten. Kyllä. Tähän tehdään vähän niin kuin semmoinen silotettu takaluukku. Niin tämä pitää tuohon laittaa palanen ja tuohon pitää laittaa palanen ja aivan pienillä hepeillä. Jos me vetää siihen isot hepit, niin sittenhän tämä kattopelti on näin. Justiin näin. Vähän Wu-Tang, eikä mikä se on. En minä tiedä mitä se Joo, on. Chicago. Wu-Tang on silloin kun on ollut Ali-G, niin se on ollut kovaa huusa. Ja Mick Mäki farkut. Älä nyt sille puolelle laita sitä, kun nyt laitat sen toiselle puolelle, kun sulla on kattoprofiili valmis siinä. No eihän se nyt passaa sinne seinällekään. Joo vain. Leppoa rakentamista, kun tulee vain osa. Mä koitan päästä täältä jotenkin pois. Se on jännä nähdä, miten se onnistuu. Katsoko nähdä, miten pulskapoika pyörii. Oho, nyt tämä vasta litruonkin tämä katto. Ei nuo ollut siinä jo. Sitä joutuu vähän kitaata. Isolla lastalla hinkata. Joo vain. No niin, tässä on sapluuna. Ja tämähän tulee, tämä laskeutuu nyt tämä katto niin kuin näin. Katoppa, kun se ei ole aivan millilleen.
Miten voi olla mahdollista? Mitä? Sen verran sitten, kun te hitsaatte tätä paikalla, mähän on lähdössä käymään laskettelemassa. Eikä saisi tulla huono omatunto, on tää niin paljon ruuetta, pitää käydä nyt vähän reissussa. Tämä pitää ihan napsu ottaa, tiedätkö, niinkö sisälle päin, kun se muotti, kun se tehdään, niin siinä on semmonen juttu, että jos me tämä jää vähäsenkään niinkö näin, niin sehän ei voi lähteä se lasikuitumuotti pois sieltä. Niin tämähän on tällä hetkellä, jos ajatellaan, niin tämä on nyt rälläkän laikan verran kapiampi tämä väli, niin jos se laitetaan sillä, että se tulee täällä ulkolaita ja täällä se menee sitten niinkö tuohon vähän päällekkäin. Eli sitten kun se hitsataan, niin se hitsataan täältä näin, niin siinä on sitten pikkusen niin sisälle päin muotoa, niin sitten pystyy ottaa muotista irti. Muuten, kun sitä muottia revitään irti, niin meillä on piru merrasa. Tästä tulee asiallinen. Nyt ei tarvitse nuot tehdä ja hitsata kiinni, niin sitten meillä on syylärille ilmaotto ja Rone-kamerassa näkyy hyvin sitten. Se on hyvä. Aika paljon joudutaan tätä itse asiassa. Tässä oli vähän meillä huono juttu, kun me käännettiin tätä kyleille ja renkaille, niin meillä on tässä pilareissa monta lommua, mutta jospa se Pasi vähän kittailis tätä. Katoppa tuo 91 autoa, kato, niin siinä näkyy kaaskoon vähän pilarissa jalaakin. Ai tämä näin. Siinä esimerkiksi. Tässä on ammattimaalari jälki. Tässä on Matti Haikola jälki. Matti Haikola jälki. Sehän on tunnettu värikoodi maestro. Antaisikohan Matti käyttää niiden klippiä tähän? Jos Matti antaa luvan, niin tässä seuraavana näkyy, että miten Matti ja Teijo hoitaa automaalaukseen oikealla tavalla. Otan vasta paikalle. Maalari yllättyi itsekin. Yllättyi mestari itekin. No niin, se olisi. Joo. Maalis, hyvä tuli. Pinta on hyvä. Pinta on todella hyvä, että sävy ehkä pikkusen heittäkö. Hän tietenkin tarkkasilmäisimmät huomaa ehkä sävyä. Pikkusen sinä on heittoa. Se olisi pitänyt häivyttää vähän tuosta. No. Ennenkin mylläämällä. Ei välttämättä. Aivan, pitää varmaan vähän ainakin karkeampi laikka. Ota vähän karkeampi laikka. Piruuri on pikkusen heittoa. Ei enää ruostetta ole. Ei. Kyllä voi se ruskia voittaa. Juu. Mä oon ainakin tyytyväinen. Joo, ja minä oon kanssa. Kai sinä muutat. Ei. Seuraavaa projektia kohta. Seuraava. Jos vaan maalauskeissejä on, niin ei muuta kuin soittakaa. Kyllä me hoidetaan. Oi että. Ja noin. Siinä näitä, mitä ammattilaiset tekee, ja täällähän on siis, että se ei ole mikään yksittäinen kerta, että siis sehän on ihan yleistä, miten pojat hoitaa tätä maalaushommaa. Mutta siinä on se syy, että sen takia poikien ei tarvikaan maalata, että mä luulen, että se on itse asiassa, ne haluaa sillä, että ne varmistaa, että niitä ei tarvitse. Teijon kanssa ollaan maalattu itse asiassa joskus kauan sitten se E30, joka meillä on tuolla kontissa. Mutta tämä päivä lopetetaan tähän ja jatketaan seuraavalla kerralla. Katsotaan, että jos pojat täällä värkkäilisi jotain, niin tulee muuta materiaalia. Heippa! Pitäis vaihtaa tuo pumpun pyörä tuohon autoon. Tai mikä? Sulla on Teijo makia pipo. Eikö oo? Näitä saa kato verkkoa. Ootko ostanut verkkokaupasta? Saattaa olla, että nyt jäi. Ootko sä vienyt kuormasta? Maksu suorittamatta vielä. Koitan nyt tällä kovalla työllä tätä. Kato tätä. Niin just. Mitä niin sä teet? Mä vajan tätä tehostajan pyörää. No niin, hyvä. Ei käy riikat. Ei käy riikat ennen. Jääköhän viimeksi lähetettiin suuttimet. Suuttimet tarkastettu, kaikki ok. Uudet tiivisteet ja suodattimet. Niin joo, tietääkö muuten moni, että näissä on muuten suodattimet näissä suuttimissa niin vakiona tuolla päällä. Jos sitä tiennyt, niin mä tiedän, mutta ikinä en oo semmoista suodatinta ottanut kyllä pois sieltä. Mutta joo, Finextorille tuli testipenkkitulokset ja toimii hienosti. Jossakin on ollut prosentin ero. Ne on viimeisen päälle ja hyvä. Ne saadaan laittaa tähän auton takaisin. Täällä on tosiaan tää vanha pyörä. Me vielä säästään, jos meillä tulee jotakin ongelmia joskus, niin meillä on tämmönen varalla, koska tämä kuitenkin
Sillä pystyy ajaa. Sillä ajaa, eikö se ole? Tuommoisenaan. Olihan se nyt varmasti se vanha, minkä se heitti tuon. Kyllä se oli. Kerkesit vaihtaa. Joo, kerkisi. Uusommin on se jo paikalla. Minusta ikinä tiennyt sitä käytettävästä osista, että mikä on uusi ja mikä on vanha. Tämä oli huomattavasti parempi. Tämän kanssa ei pitäisi olla ongelma. Pitäisikö kuitenkin ensin tehdä tuo ilmautta, niin kuin sä kovin innostut laittaa suuttimia paikalle? Joo. Syyläri ilmautta. Ota nyt en vielä pysy kärryllä. Tuo ilmaa. No meidän katto. Niin joo. No voihan senkin kyllä oikeastaan tehdä. Täällä on vaan... Ei ollut... Se on vähän niinkö tämä jakso number uno prioriteetti. Niin. Se on number uno prioriteetti. No, missäs täällä oli meidän tämä hieno palanen? Toinen oli tehty, mutta en tiedä kuka on tehnyt, mutta se oli vähän vääränlainen. Palasen muodon mallin. Mutta tämä on vähän niinkö pitkä tuon, tää on vähän korkeampi. Vähän korkeampi tämä meidän... Pelti on liian korkea. Mutta kun tää on justiin, tämä tulee tässä. Siksi kannattaa käyttää ei pahvia, vaikka pahvikin on tietysti tilanteessa ihan hyvä, mutta se on hyvä, mikä on tuommoinen semmonen niinku kartonki. Niin kartonki, se on oikeasti hyvä. Mutta tehdäänpä kuule sillä, että laitetaan tämä paikalle. Tämähän pitää nyt mätsätä niinku molemmin puolin tänne. Näin. Tuo on vähän huono tuolta alusta, kun se on näköjään noin. Mikäs tässä nyt niinkö, mun pitää ottaa tuolta pyhää tussi ja vähän ottaa poistusta. Alalaita mätsää aika hyvin siihen. Molemmat puolethan pitää olla samanlaiset, eli nyt kun tämä tehdään tämä palanen tänne toiselle puolelle, sitten tehdään copypaste toiselle puolelle. Tai jos on MacBook-mies, niin silloin se on Command C, ei Control C, vaan Command C. Tepi ei tiennyt, vaikka se kerkesi tuossa äsken kyllä. Kerropa nyt Teijo, minkä puhelimen ostit. Uue iPhone. Mitä sä oot mieltä näistä Samsungin miehistä, kun meidänkin tiimissä niitä valitettavasti löytyy? Mä en tiedä niitä minne. Ja oikein. Yhtään Samsungin miestä ei ole sattunut täällä alueella. Kerrankin pystyy sanomaan, kukaan ei rupea tulkuttaa vastaan, että miten sä voit zoomata kuuhuasta. Täälläkin olisi Vainio ollut nyt niin jos... Viljami on yhtä paha. Joo. Näköhän pääsköneen tuolta sisään. Kyllä se voi mennä. Tititiin menee sinne. Tänään tehdään pönttö. Kova ääni. Kova ääni, Kari. Tänään tehdään pönttö. Kari. Tänään tehdään pönttö. Tepi, mä etän sulle tästä vinkutushommasta. Niin se katos. Tuolla. Olkaa hyvä. Kiitos. Vaan saavuttu tänne Mirklaus-työmaalle. Onko ne just samanlaista? Sä en näe erota kumpi on kumpi. Ei. Ei. Aivan pikkusen tuossa toisaan nokka pidempi, mutta tuossa voi liikuttaa. Se on vähän tarkoitus. Mäpä tsekkaa, että se passaa sinne. Jos se passaa, niin sitten se on hyvä. Senkö sä teit? Joo, tämä on. Onko tämä nyt se Ctrl C-malli? Huijasitko sä teit? Ei. Ei hyvä se. Vihti. Eihän se sovi, kun näkyy yläreunalta. Hää? Onko ne oikeesti samanlaista vai oliko tää... Kyllä sä nyt ei jotain kyllä tehdä tästä erilaista. Joku pitti saattoi mennä poikittain. No onhan tää nyt ei oo ihan erilainen. Ei oo. No oo. Voi sua. Täällä. Kilometri. Kilometri. Mä vein viivojen mukaan katos. Siksi mä jätin sulle tän toisen katos sinne malliksi kuitenkin. Kilometrin jätit tän. Mä kuule kohta näytän. No niin. Toista viivaa. Saako viivoja jää näköisen? Eikä viiva pitää ottaa pois. Mäpä heppailen tänne nyt ekaa. Annako se rälläkä? Saat takaisin. Anna mä tein jotain sillä rälläkällä vielä vähän pois. Mä en pysty pitämään.
Sama piuha koki. Tuolla turvakaariputkasen päässä siitä ottaa. Menee muuten aika hyvästi montulle se pelti siitä. Joo. Tiedä se muuten tikki, lämmittäkää se enempikin ton mikkin, ennen se kui veteleekö se peltikin tiedä. Vetelee ihan se olisi pitänyt tehdä ehkä tuonne alemmas, mutta kun se pistää vielä pienemmälle virtaan. Nyt se nousi ylös sieltä. Mitä se jähtyy? Pistäpä vaikka 2-5 virtaan. Kittiä vain. Joo, mutta tää on kittimiehen painajainen, sori Pasi. Ei se pelkästään, että tää on ensinnäkin rälläköity ihan palasiksi tää katto, vaan se, että mä oon tikillä hitsannut tää vielä kierroon. Tässä ei oo kyse siis siitä, että meitä laiskututtaisiin ja me ei haluttais tehdä tämmöstä vaikeaa työtä, vaan nimenomaan siitä, että ammattitaito Pasilla on vähän paremmin. Muuten me kyllä tehtäis. No niin, nyt ois kattosysteemi ois tehty, lasketaanpa vähän alaspäin. Tämä muutti tasa ei yhtään mitään, se olikin siellä ylhäällä. Täällä näkyy, tää on semmonen Mount Everestistä seuraava patti, mikä tässä on, en tiedä. Toivottavasti se saa ja sitten hiottua kuntoon. Sitten kun meillä on ohut katto, niin kato, ei se kato siinä näe. Mutta joo, tää on nyt tosiaan hitsattu tänne. Ja tästä meillä tulee menee nyt kaikki ilma, mitä me tarvitaan syylärille, niin meille tuonne sisälle. Se pääsee täältä ylhäältä sitten imeen sen ilman. Tuohon tehtiin vielä pari kappaletta tuommoisia välivahavikkeita, että tää saa oikeasti tästä kuivatettua. Tästä tuli jämäkkä. Ja nyt ei auta oikeastaan mikään muu koroita, vaan kittaamalla hiohon tähän muotoa, että me saadaan sitten jossakin vaiheessa otettua tästä se muotti. Nämähän tulee tietenkin lähteä sitten jostain vaiheessa pois. En tiedä, pystyy ehkä jopa muotituksen ajan pitää niitä, mutta katsotaan, että pystyykö pitää. Mutta nämä pitää tosiaan kaikki saada umpeen, se ei ole joka kohdasta läpi asti ei ole hitsattu tätä, koska sitten se vasta olisikin vedellyt ja mä en jaksanut sitä hitsata. Tää olisi niin nyt sitä vaille, että tuo saadaan kittaisen. Sitten Teijo täällä poraski jo meidän syylärikin yhden tuommoisen lähön. Ja mehän halutaan, mä kerron heti, että mikä tää on, elikkä nyt kun meillä on tuo vesikuuleri, eli joku itse asiassa mä jossain näin kommenttiakin siitä, kun joku miettii, että meneekö meidän kuulerissa vesi, niin kyllä menee. Eli meillä on vesi-ilmajäähytysjärjestelmä tuolle ahtoilmalle. Eli siellä kiertää neste, ja sehän ei tule olemaan meidän moottorin jäähytysneste, vaan se on kokonaan erillinen järjestelmä, ja sen järjestelmän syyläri on tässä näin. Ja nyt me halutaan saada muutama asia tietoon siitä meidän järjestelmästä. Eli me halutaan saada tietoon se, että minkä lämpötilainen lämpö sieltä tulee sieltä syyläriltä, niin meillä on täällä laitettu paikka tuonne, niin tuonne meille tulee lämpöanturi, niin me nähdään siitä lämpöanturista, että minkä lämpöstä se vesi on sen jälkeen, kun se tulee tuolta meidän lauhuttimesta, mikä on tuossa imusarjassa kiinni. Ja sitten me halutaan nähdä myös, että minkä lämpöinen täältä lähtee tältä syyläriltä. Eli tää on justiin tästä kohtaa, mistä tuo vesi lähtee, niin me nähdään sitten sillä se, että jäähtyykö se tarpeeksi, koska meillä on ollut se ongelma aikaisemmin yhdessä vaiheessa, että me pyöritettiin liian nopeaa meidän jäähdytysjärjestelmän nestettä. Se saattaa kuulostaa vähän hullulta, mutta jos meillä pyörii vesipumppu liian lujaa, niin se ei kerkiä sitä kuumuutta, ei ole kerennyt niinkö luovuttaa tähän kennoon. Ja siitä syystä, niin meillä ei laskenut moottorin lämmöt niin nopeasti. Eli se pitää pyöriä tarpeeksi hiljaa, että se kerkiää se lämpö mennä tähän jäädä tähän syyläriin se. Hei, tästä oli muuten tullut joka paikassa, kun mä puhun aina lauhuttimesta ja syyläristä sekaisin. Tämä on syyläri, kyllä. Ja öljyn syyläri on tämä kaas. Are you sure about that? Kun mä sanon aina öljyn lauhdutin. Jäähdytin. Tää on öljyn jäähdytin. Niin pahoittelut. Älkää suuttuko mulle, siinä voi joskus tuommoisia kaikkea käydä. Mutta tosiaan mä hitsaan tänne vielä tuo yhden lähtöpaikan. Sehän tässä on nyt, että meillä on hirveästi kaikkia lähtöjä kiinnikkeitä tosi paljon tässä meidän syylärissä, mikä on sille lauhuttajalle. Itse asiassa onko se muuten siinä lauhutin? Ai tuossa imusarjassa. Nee. Ei kyllä se on Ei, sekin on jäähytin. Ai sekin on jäähytin. Okei, no niin. Niin. Tähän mä joudun vielä hitsaan tosiaan tää, niin tässä on aika monta näitä lähtöjä. Jos joskus tulee ongelma, niin tässä on meillä paljon hitsattu. Tää on aika kinttaalla tepii tää reikä. Ja en mä pysty, tää pitää saada enemmän, kato, en mä pysty tuohon nousee tuo maali tuosta. Tekee hiua enemmän. Tää hiuan leviämmälle. Okei. Niin. Hiotko se vähän leviämmälle siitä? Hivastaako vähän?
on kuitenkin tuo sauma on aina senttiä valaa. Alesta ei tipukkohan ikoon tuo. Niin tästäkin se on. Isulta, missä sulla onko se kalikka? No se voinut kääntää näinkin päin niin kalikka. Niin. Ja sit on, mikä kääntää toisinpäin ton kalikan. Tuleeko tarpeeksi? Tää ei kato keskelle tämän reikä, tässä jos kääntää tuon pitkän reikä. Niin mä en pystynyt sitä. Se hävisi. Se hävisi. Jäi vähän kesken tämä juttu. Mutta niin ei sitä tarvitse juuri. Ei mukaan meitä käännetään tämä näin. Näinhän mä oon sen kato hionnutkin. Tääkö tuosta ottaa tuolla vähän maalia, ettei se vie sieltä esiin. Olisi vähän ehkä olla. Mitä? Niin, että jos kääntää ton kalikan toisinpäin, niin tarviiko silloin täältä ottaa sitä? Ei. Tuo pitää tuosta avoja avata tuosta. Mut siis mahtuuko tämä kääntyä? Eikö siis kato, tämä ei oo tasaisuunnassa keskellä ton reikä. Tätä... Katsotko sä? Ei. Se on äsken näin. Joo. Nythän se menee tosi lähelle tänne. Joo. Että se kääntää näin päin. Niin, se sitä tarkoitti. Okei, joo, no periaatteessa pitää nuo ottaa silti, kun tää on liian lähellä. Joo. Sulla on siviilipään. Kerettiin lopettaa jo. Kerro miksi sä joudut kaaslähteen täältä nyt menee. Koska Vito ei lähtenyt käydä. Justiin. Ja nyt ei puhuta mun vitosta. Nyt puhuttiin Jokken vitosta. Siitä tulikin muuten mieleen, mutta ottaa akkulatuuri mukaan. Siitä tulikin mieleen, että no ota pakkulaturi mukaan. Hommat on taas edistynyt. Seuraavalla kerralla meillä jatkuu vielä, tehdään Syylärille valmisteluja ja ensi viikolla me siirrytään johtosarjan tekoon. Mehän ei ole hirveästi vielä kerrottu siitä, mutta siinä tulee meillä aikamoisia laitteita tähän vehkeeseen, niin siitä tulee ihan mielenkiintoista, kun päästään kertomaan vielä niistä. Että nyt meillä on, mitä justiin Finjektorilta tullut, kaikki suuttimet ynnä muut, niin meillä tulee niin sanotusti, kaikki vehkeet tulee olemaan niinkö mint. Mutta jatketaan seuraavalla kerralla. Heippa! Ei.